lyödään sieltä sit seuraavana näemmä liikkeelle, joten vähän mennään eri järjestyksessä jälleen. Numero 5 Mats Lysen menee siinä. Ja sitten Timur Timertianov, EM-sarjan kärkimies, sinettiä vaille tämän vuoden Euroopan mestari tässä lajissa. Ja perään Tanner Post. Hän ei ole osallistunut ihan kaikkiin osakilpailuihin, johtuen siitä, että kertaa tätä Jenkkien sarjaa myöskin. Tuolta lasketteli tulla alas, niin oli aika huimanentoinen linja. Oli vähän optimistinen linja. Oli ihan aavistuksen optimistinen. Siitä sitten Duhan, jolla näyttäisi kyllä kaikki olevan kunnossa. Hyvä näin, erittäin hyvä. Oliko Tanner Post oli viimeinen, joka lähti? Joo, tossa. Detkani on jo aikaa jo kierroksella tuolla. Tanner Post vielä lämpärin kierroksella. Timertianov lähti aikaa jo kierrokselle ja sitten pyörähtää Tigulo Fokrisson identtisesti Silvo Viitasen paikassa. Ja myös Tigulo taitaa jättää homman sikseen, kyllä. Kyllä näin tekee ihan identtiset kuviot ja sitten putoakin Janne Kanerva kärjestä. Detjani kärkeen 43,9 ja se on 20 nopeampi aika kuin Janne. Ja huimasti tulee Liam Donan tuolta nyt kunnon oikat ja kärkeen. Liam Donan 43,3 aika selkeästi kärki aika yli puolella sekunnilla. Lysen kuudenneksi Timertianov kärkeen 43,1 ja sitten vielä yhtä huutaa Tanner Post, joka ottaa paikkansa toisena. Timertianov, Post, Duran, Jenny, top 4 so far. Ja siitä sitten Jenny pystyy parantamaan, mutta sijoitus pysyy neljäntenä, eli Kanerva ja lähtö pudotetaan nyt kylmästi sijoille 5 ja 6 tästä kertaheitolla. Liam Dolan tästä näin. Alussa on kolmas tila ja siinä se myöskin pysyy, vaikka aika hiukan paranee, no se paranee vaan muutamalla sadasosalla. Sitten näyttävien ajolinjojen harrastaja Mats Lysen, joka tulee sieltä, mutta hän ei pysty kuin 5. tilaan. Ja Timertianov ei myöskään paranna, pysyy kuitenkin ykkösenä Tanner Post, ja parantaa riittävästi, nousee kärkeen. Ja sen hän myöskin tekee Tanner